Tervetuloa messiin. Meitsi on saunamies, tää on fit.fi. Tänään itse asiassa just saatiin Birdmanin kanssa autoparkkiin tänne Kallioon. Terveisiin vaan Hämeentien sulkijoille. Oli pikkainen kiertoreitti. Mutta ei se mitään. Tervetuloa messiin. Tänään hypätään Asan päivään mukaan. Katsotaan mitä äijä tuumii. Stay tuned. Esirippu tippu alas, luokkahuone takarivi, unet nousee hyllätystä kaivosta. On unohtanut synkkää, laakereille lepäämään suuren näyttämö keskelle aivan. Siinähän nyt on syöden paakeliburgeria. Huomenta. Huomenta. Äijä. Jesse. Huomenta, huomenta. Äijä söi kaksi annosta, mä en syönyt. Hunajamelonin raadot on kyllä Asan. Ennen kasia mä tein suunnilleen 7 aikaa junnuille aamupala. Junnut on valikoivimmaa, jotenkin sit on tullut tapa, että duunaa. Mä usein syön heidän jämät, eli 2,5 cashew-pähkinää tossa. Tossa on yksi viinirypäle, ehkä kiivin palanen näkkäri vähän jostain. Pari jämät mehulasista, mihin on sekoittunut ehkä mehu ja maitoa. Sitten mä en oikeastaan syö mitään. Yleensä mä juon tsufeet. Tänään mulla ei ollut tsufeeta. Äkki Kallio aamupalalle. No. Tässä oli kunnon omeletti, sit niinku näkyy, Jesse tuu katto. Pursuu kaiken näköistä. Baageli, avokaado, habanero täytteellä. Sit oliks siellä joku smoothie vielä, semmonen kunnon tuore mehu kahvi. Kahvi ei ollut himassa, niin se oli hyvä. Se on yksi meidän niinku day in the life tärkeimpi juttu, olisi löytää laatukahvia. Ja mun niinku suosikki kahvi on italialainen paskakahvi. Sitä löytyisi niin keskustasta, nyt me ollaan aika kaukana sillan toisella puolella keskustaa. Mä en tiedä päästäänkö me mitenkään sinne, mutta se olisi niin kuin ihan päivän tautta. Jos me vaan ehditään maksaa kaikki piuhat. Meillä on ihan törkeästi siis iso kasa piuhoja ja mä luulin, että mun puhelinkin oli mennyt kihin aamulla kotona. Eilen tuli vähän ulosotossa puhelinlaskuun ja muuta. Mulla on liittymät vaihtunut, niin mä oon unohtanut maksaa jotkut uudet. Koitetaan hoitaa ne. Keikkamyyjälle toimittaa semmosia keikkahilloja, mitkä maksettiin käteen ja mä vähän jurris jaoin niitä bändiläisille, vaikka ne olisi saanut. Mun olisi pitänyt tuoda ne tänne Kallio aikaisemmin. Ja sitten siis niinku, tää on tärkeä. Ja, niinku, Jesse, me ei olla niinku, nyt akvaariossa ehkä. Me myös niinku, voidaan pällistellä ahmia kasvoja heti aamusta ja niinku, inspiraatio. Tää on värikäs katu. Hirveät talot, mutta hyvä jengi, hyvä meininki, hyvä tohina, mukavaa. Ei juoda kaljaa vielä. Ei. Näin päivä saa alkunsa. Ei siis, eikä tänään juoda muutenkaan, mutta mä menen hakemaan junnut taas päiväkodista. Okei. Mitäs muuta? Ota haukku ihmeen. Kiitos. Kerro mitä me tehdään tänään, vai kerrot sen? Joo. Meillä on oululainen Jaska 13, on pyytänyt meikään tekemään stygiä sen kanssa pitkän aikaa. Olen koittanut pari kertaa, ollut aina sen fiilis, että olisi siisti niin istua alas ja tehdä jotain, ettei vaan, mä en ole istunut ikinä kaverinkaan. Mennään istumaan Jaska 13 kanssa ja hänen tuottaja Ismon kanssa, tai kaverin kanssa. Ja ne tekee räppiä, mutta koitetaan etsiä joku teknobiitti tai joku ihan tietysti dubstep-biisi. Mulla on muutamia härskiä biisi-ideoita, mitä mä Twin Peaksiin katsellessa. Kiitos muuten jäbille, kun mä olin teidän haastattelussa ja Sonnen taakassa, niin mä sanoin, että mut puuttuu HBO, Nurdit, tunnarit ja mä sain ne mun frendeiltä. Mä ajan Twin Peaksin. Okay. Siis meiltä? Eikä, kun mun kaveri, kun sä katsoi sen Sonnin taakan, niin sanoi, että mulla on sulle Twin Peaks-tunnarit. Ja mä oon tsiikannut sitä ihan hooseen. Nyt soittaa keikka meidän rahoista. Moi! Noni, hyvä. Noni, mä käyn suomisen Jansku-Banskut hakee ja sitten Jaska kooda. Me ollaan Daniels Cafe aamupalalla, just terveisiä täältä. Mä soitan sulle. Moi. Niin. Oliko äksy? Ei ollut äksy yhtään, se oli noin viesti, se oli jossain kokouksessa ollut. Sen lisäksi, kun me mennään Jaska 13 kanssa, koitetaan tehdä stygeä tänään. Mulla on ollut hillot lopussa, niin aina voi viedä Rolling Recordsia levyyn myyntiin ja kenties saada jeniä. Se, jos me ehditään tehdä. Sitten pitäisi Malmille, missä on meidän bändin treenis ja niin kuin Lainen Kassu studio, niin siellä on meidän varasto myöskin. Mun pitäisi lähettää Poriin levy ja Porin levykauppaan. Ja
On täällä muitakin. Täällä on bonareit, siis jos meillä jää aikaa. Bonareit. Täällä on hyviä bonareit. Pitäis tehdä tota, levytyssoppari Janne Masaliinille. Mä oon vähän vältellyt sitä. Miksi? Se on semmoista niinku natsihommaa. Pitäisi tehdä tosi niinku virallinen paperi, mikä idea on ihan hirveä. Ja sitten se pitää jotenkin... Levytyssopimuksessa yleensä sanotaan näin, että Samuli, sinä tuet Roihis musiikalle ja täten luovutan kaikki oikeuden tästä eteenpäin näistä lauluista sinulle. I am the Nazi. Niin, ei, tota... Muodollisuus on pakollinen. Siinä on hauska. Janne on, se on itsetietoinen artisti, hyvä stykentekijä, niin Janne on sanonut suoraan näin, että Masa, että Roihis musiikka ei ole mikään ihan pro-lafka. Että tota, heti kun mä pääsen parempaan talliin, niin mä oon jo hyppäs sun kelkasta. Et laitetaan se siihen soppariin. Okay. Joo, hyvin. Koska se on hyvä musiikki, mä toivon, että se pääsee johonkin hyvään talviin tai muuta, mutta tota, mun pitää laittaa tähän siihen soppariin, että tota, sopimus ei kestä ja kanna kovin kauan. Okay. Mut silti se haluaa tehdä soppari. Mutta joo, ja sitten pitäisi noita laskuja katsoa kans. Ketä kaikki, nyt mä annan sun syödä ollenkaan rauhassa, ketä kaikki tuolla tota, teidän lafkalla on tällä hetkellä? Meidän... Eli myöhemmin katsojille nyt on tammihelmi maaliskuu 2019. Me ollaan tekemässä tätä Pikku Kasperin Kasper-ajatuksen levy. Niin tota, siitä tulee toinen single Masaliinin Janneelta. Toinen single on hänen tulevasta, ei ole vielä levy näkyvissä, mutta tota, toinen single tulossa. Ryi-niminen räppäri, hänen toinen levynsä on tulossa. Pietari Spektaakkelin kolmas LP on miksaus kautta masterointipisteessä. Joo. Ja sitten otetaan omaa paskaa. Omaa paskaa. Siihen sekaan. Eli joka viikkoiset fiitit jatkuu. Jep. Fiittejä pitäisi tehdä tänään. Kai tota, Tuomas Kauhanen. Se laittoi sonnet alkaa jälkeen, että Masa tekee fiittejä. Pisti mulle hyvän nakin, mä dikkasin biisistä. Aarni Kotka tuo huomenna pitäisi mennä Suomenlinnaan nauhoittaa. Joo. Joo, tuolla vähän kuunnellaan luuppia ja otetaan fiiliksiä siitäkin taustasta jo tänään. Joo. Eiköhän anneta Jesse Asalle ruokarauha, lähdetään liikenteeseen. Tuossa on puolet täyttä ja sitten höpinyt on killautasella. Hyvää ruokaa. Suljen silmät, seuraile vaan tuo todellisuus tänne mielikuvitus haamoja. Jos vaan annaa me luvat, niin mua omat. Ei Jesse pysäytä kirppareille, nyt on ekas karppi aamu. Pitää koittaa selvitä. Kela Jesse, yks päivä tässä näin, mulla oli hoidin aamuun kaikki jutut. Oli hoitamassa, sit oli, et ei mä käymään kierrätyskeskuksessa. Kierrätyskeskukseen, puhun kaverin kanssa puhelimessa, alla selaa levy. Kolmas levy, loppuasukas LP. 3 euroa. Matti Salo just tota, pari viikkoa aikaisemmin massipulas vei mun viimeisen loppuasukas vinyyli Pollelle, Bolts Polar Soulille, että se blisas sen netissä. Se myi sen, käytti rahapuutteen sitten massit. Vaimo otti himmeet pultit, että mä en jättänyt loppuasukas LP:tä muksuille. Tum, homma hoidettu. Yksilöiden piirtejä ja pyykiä joka ainoa. Hyväksy voimaas toisen vastapainona. Älä koita olla niinku muut, muuten sä et oo aitona. Pääsaavon sisään oppilaitos ja pääsin pois. Oi. Nyt mä... Mulla on yksi tommonen lamppu, mitä mä oon miettinyt, että mikä se on. Ja nyt mä niinku otan tosta kuvan, niin mä pystyn. Se näyttää semmoset rautanen esine, mikä on niinku naispuolinen nukkumatti. Se meikä juttu. Ja siinä on just tolleen johdon mentävät mestat ja selittämätön käsijuttu. Se on johonkin ollut valo, mutta nyt mä näen ekaa kertaa ton saman tyylisen. Oli salama pää. Musta aukko. Niin se on, mä oon ennenkin miettinyt, että se on 11. Hyvä, 11. Tuolla on niinku, Jesse pitäisikö hakea 3 jalka tuolla studiolla. Vähän retrompi meininki. Siellä on skeboja ja vaikka ja mitä. On syntiko, ajaa. Tule myöhemmin. Mun on blänteri. Katsotaan. Halosta. Jöstäs. Tsekaa mikä Luxorin laukkuradio, otas vähän kuvaa tosta. Se on kaunis, jos saat ylhäältä vielä. Tossa on, siis tärkeintä Jesse on, niin kun sä huomaat, että kun sä valitset radiokanavaa, niin toi peili, mikä siinä vastapäätä on, että sä pystyt tsekaan, niin että sun viikset on kuosissa. Helmi. Ai ai ai, eikö toi yhtään hassu, että minimarsakin kyllä. On toi aika nykyaikainen.
Ja puhumattakaan siitä yksi Suomen parhaista räppilevyistä. Poliittista, hauskaa, räppiä. Moi. Vitu kova levy. Toi on jäätävä freesis kunnissa. Toi on ihan siisti. Tai mitä? Joo, se, että kun levyyhtiöitä pyörittää ostaa sinäkin, että musa on niin hauskaa. Ja se on hauska tehdä musaa, häräillä musan kanssa, mennä jonnekin musan mestolle, myydä musiikkia ja nauhoittaa ääni. Se on kaikki hauskaa. Miten ikinä keksii muita yritysideoita, mitkä ovat myös hauskoja? Koska imureiden alalle ei ole tullut mitään... Kala, toi, tossa vähäistä juttu. Toi, Ghostbusters-naisuus ja niin kuin joku lumen heittäminen vaikka, niin siis mun idea yksi olisi tehdä imureita, mitkä olisi jalkapallo- ja jääkiekko maalivahtien nimillä. Elikkä punainen Zach Aslinfors, musta Laku Laukkanen, sinikeltainen D. Hasek ja? Tai J. Myllys. Se olisi hauskaa myydä siellä, että sä voisit kehittää tahansa mennä, että ei ole se nähnyt Laku Laukkasta. Sillä niin kuin taikka, että mä haluan Lindfors. Siis on OG perinteisesti ovet ovelle. Jep, no en mä tiedä mistä, varmaan netissä nykyään pitäisi myydä, mutta se siellä, mä meinaan, että mä haluan, tää ei ole niin varmaan se hauska yritys, mitä mä tuun perustamaan, mutta joku tämmöinen pitää olla. Että pääsee tähän musiikkiin. Ohi väli tunti tainosta, tuli tekee unistot, hei nää on niitä aikoja. Jes, sä tsiikaa. Nyt meni paska. Jesse, Jan. Jesse, tervetuloa. Mä just esittelin sut näin, että sä oot sen takia kannat meidän tota keikkaliksoja, koska sä oot usein selvinpäin kyllä, siellä, kyllä. Mutta ei oo. Kyllä. Vähiten epäluotettava. Nyt meidän pitää viedä nää Maija Karnalle, joka on todella skarppina eikä olekaan näissä niinku hulivilikaupungeissa edes läsnä. Maija, ne on tulossa. Hei. Huona perjantai. Hei, se torstai autohaku. Meidän kiipeen mieluun. Joo, ehkä. Joo. Et jos on saa joku muu hoidettu. Kyllä. Pelasu nyt minne baariperustaa tuolta. Pelasu! Käy! Toinen mod. Aika salakavala, ei edes nähnyt. Kamamaa, että on. Kato, kato. Baksi, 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 baksi. Kaikki selkeä. Kirjat, kirjat, työkäri, jybylle. Kammelin mirklaa. Tiedätkö, me kliputetaan tänään? Kantinpäivä. Niin justiin. Minna Kantinpäivä. Kun mun lapsi, mä siitä sanoo aamulla. Itse menee muistioon. Minna Kantinpäivä. Jokaisen ihmiselle pitää olla kanttia. Niinku Minna. Kansalaiset boksi ohjaamme. Voi haaveet siitä autopilotilla pohjalle. Voi haaveet sokerilla sukeroida suppiloon. Blondata pomputella uhraputket putkiloon. Ei putke dela. Usko, toivon, et usko sisäin. Ei käydä siellä. Buongiorno, buongiorno. Me ollaan tässä just porttikunnassa. Noni. Yes, moi. Jaska tulee. Tänään vietetään Minna Kantin ja tasa-arvopäivä. Tasa-arvoa. Konekivääri. Me ollaan tehty punaisesta tiilestä tästä Gabberin versio. Okei. Okay. Lähiaikoina. Mistä tulee vähän prodigy. Ihme jäävät hörhät mimi. Magic people would the people. Sanoit sä näin. Magic people would the people. Okei. Okay. Ihme jäävät hörhät mimi. Tänään ei kyllä varmaan rekitetä mitään, aika rapa jää. Mikä sä oot tehnyt? Elämä saa. Ai sä kävit dokaamassa viikonloppuun. Mitä käy? Voi, voi, voi. Ei, mä peikällä leikkaus. Ai okei. Okay. Tässä on Samuli, tässä on Jesse. Ja, terve. Ja Jesse kamera vielä. Voi. Moro. Voi. Ei, siis tota vanha laiva. Keitutessa. Kippi Cornelia. Kiitos. Moi. Moro, moro. Ismo. Ismo. Moro. Moro, meikä Jesse, moro. Ismo.
Moro, moro. Täällä onhan rajoitetusti niitä tuoleja, mutta paikka on puhdas. Mä tänne tota ulosottolaskuihin keksin hyvin biisi-ideoitakin. Toi on vähän niinku erikoisjuttu. Mä en tiedä, tulis tää viimeis, kun me jaettiin kiertävä savukone. En minä Jaska jakseta tulla fiittaa, mut voidaan me ehkä kiertueelle lähtee kiertäväks savukoneeks mukaan. Tähän taas. Sitten oli Seis Laida. Tää tuli sit, kun me oltiin just tota tuolla Pyhällä. Sitten on tullut takas slaidikengät. Oikeesti. Tiedätkö semmos, me hypätään ja grindataan suoraan? Niin sitten teet, kun hiihtokäs... Onko valmistettu slide-kenkä? Kela. Slide-kenkä, niin sitten siitä tuli se slide. Jos on niitä, missä on se rullaa ollut. Niin, mitkä oli joskus työtä, 15 vuotta sitten oli siinä like, Team Placesta, jossa yhdessä mestassa myytiin 2 kuukautta, sitten katos. Niin ne samat on tullut nyt. Jep. Siis se kantapään rullakenkä. Mä en tiedä oikein missä kohtaa, mutta slide-kengät siis. Niinku hiihtokeskus työntekijät, jos sä jaksa laskea niinku tota kamoilla, niin sä voit tätä slide-kengillä alas kämpillä. Aa. Se ei slida, se on ihan ok biisi idea. Ja mä voin heittää näitä alkuun täysin kautta. Sitten eilen mä olin, mitä vittu, pitäis tehdä joku herrabiisi. Sitten mä olin miettimään, mistä, mikä on lentävä kalakukko? Että te ootte kuullut se biisi kaikki. Mm. Mikä se on? Varmaan kuopiolainen unelma. Niin, kuopiolainen unelma. Okei, okay. No siis se kuulostaa. Mä ajattelin just kanssa, että onko se joku Uberin leveilijä jäbä, tiiäksä, joku, niinku, joka aina kalastoori sieltä, aina bolettaa, että mulla oli näin iso. Niin sit mä olin miettinyt, että lentävä kalakukko, niin siitähän voisi ihan hyvin just, tiiäksä, liian ylpeä riikin susi. Jep. Tai joku mikä ihan vaan sellainen. Mm. Niin kuin, vähän sama kuin Jodarokin toi riikikukko pröystäilee niin kuin sillä, että anna se boostailla vaan, niin lentää. Anta se lentää. Anta se kalakukko vaan lentää. Tämä kalakukko on niin hauska, että siihen voi keksiä ihan mikä, siis merisusi. sukeltava susi tai joku. Kova. Ja nämä kummatkin, nämä viimeiset on Twin Peaksista. Tänään tota, mä katsoin Twin Peaksiin, niin joku sanoi Tall Tales. Mikä olisi vähän sama kuin lentävä kalakukko, tiedätkö, että jos jollain on Tall Tales, niin kuin, liian hienoja tarinoita, tai siis sellaisia, tota, mikä tuntuu, että toi voi olla vähän liioittelua. Tapahtuuko se oikeasti, but it's just a tall tale. Ja sitten siinä oli multaa taskuissa, kun ne meni toiseen todellisuuteen, niin piti laittaa vähän multaa taskuihin, mikä voisi viittaa sellaiseen, että se pysyy maanläheisenä ja niin kuin, suht nöyrän tyyppinä. Pidetään aina vähän multaa taskuissa. No sellaisia kaikki sellaisia, niin kuin, että tuota, niistä voi alkaa vääntää, jos jotain väännettävää löytyy. Haluatko jopa soitella teknoa sieltä? Voi soitella jotain, mitä mulla sattuu olemaan. Mulla ei ole silleen niinku rappibiiteiksi varsinaisesti tehty mitään. Mut se on just hyvä. Jaskakaan monta kertaa puhuttiin, että tästä tehdä biisiä. Ja sitten kun kaikki aina Jaska lähti mulle biisi, niin ne oli nimenomaan rappibiisiä. Sitten mä oon sanonut, että ei vittu, me pitää istua yhdessä tehdä jotain teknoa. Ja kummatkin laulaa jotain. Sellaiset korkeudet, mitä täällä yleensä laulettu. Et sit tulee ihan... Oikeesti kova idea. Mä tykkään tosta, että saa haastaa. No katsotaan. No, voisi olla, että me rapataan hyvin Mobb Deep-biittiin loppujen lopuksi Suomen melankoliasta sillä tavalla. Perus Sipilän dissaukset. Lähtökohtaisesti. Virallinen Sipilän diss. Niin just. Tässä oli niinku hauska melodia. Voi kauhean. Sillä nää saunit ja kaikki ne voi ehkä muuttaa, mut... Jaska, sä oot vetänyt liikaa hiilareen. On tullut ihme kynsikääs. Musta on tullut kynsikääs. Mulla ei oo muuta sormea vaan kynsikääs. Ihan törkeä hyvä. Niin. Tänne kalan koko lentää. Jee. Ihan törkeä kova äiti. Tää on mun mielestä, mulla tulee mieleen Airi-levy. Mä en tiedä mitä musaa sitä on, mutta mulla tulee mieleen. Tää on niinku vuodelta 2013. Tää on tosi vanhoja juttuja, mitä mä oon duunin joskus. Dikkaaks jopa? Vähän pelkoa hiastaa. Dikkaaks jopa? Tässä on heti hyvä puu. Nytkin tuntuu.
bassolinjan hommaa vähän outo, mutta... Pieru, kahden verkkarin päällekkäin pieru. Hei basisti, pystyis sä pistää vähän enemmän verkkareita päälle? Soittaa vielä se, ei ihan eka tule se airi kyllä, se mitä mä sanon. Mä jäin täällä melodit, ne ei ole kaunis. Onko se saksofoni vai onko se synti? Joo. Saksofoni, joo. Onko se aika räppi josta? Sitten yhdistää jonkun noista, tulee tiiäksä, että onhan noilla noit korkeita rinoja. Mut jos sä laitat multaa taskuihin, niin tai tiiäksä, nää vois olla jo ihan niinku, että multaa taskussa olisit nöyryydestä ja nää olisit niinku liiottelusta lentävä kala, but tall tales tyylinä. Se yhdistäis. Niin. Toi tall tales, se pitää kääntää, koska se on vittu, tiiäksä, englanniksi toi TT, niinku se kuulostaa hyvältä, mutta tall, niin se voisi olla niinku suomeksi hujoppi tai niinku hongankolistaja tai mikä vaan. Tales sitten, onko ne satuja vai hujoppi sadut? Tai sadut, jotka muuttuvat hujoppiksi. Hujoppiksi käyvät sadut. Sadut, jotka käyvät hujoppiksi. Koska se ei ole nimittäin niinku liian pitkän ihmisen kertomia satuja, vaan niinku satuja, jotka muuttuu hujopiksi. Satu, joka muuttui hujopiksi. Joka kasvoi hujopiksi. Miten sä sanoit aikaan, että väritetyt viikonloppusadut? Niin, niin, se on vähän sama. Väritetyt viikonloppusadut. Väritetyt viikonlopput. Sadut, jotka kasvoivat viikonlopun aikana ihan hujopiksi. Yeah. Hongaa kolistelee. Kävisi. Pää nousi savupiipusta ulos. Polttaaks kukaan kessu tästä? Mä oon tän kannan. Tää on niin haastava moderni. Pitäisikö tää tempoa vähän laskea? Tää aika nappas. Tää 2-4. Lähteekö aina? Jos vetää sitten mumleva. Tälleen näin. Mossa kello on jo 12 kohtaa ja rime ei tullu, on vaan lähellä pohja ja sohva uppo jokin toiseen kallioon, kaivetaan kolo Kiinaa, joo joo, siellä myydään levyjä, siellä tehdään biisejä, siellä on kaikilla helviä, siellä ollaan iisejä, wow, silmät riiseinä. Se on vähän tylsä sävet kopiisit. Silmä riiseinä. Mun mielestä tähän on haastavaa. Siis muu tulee airi mieleen. Tehän tähän. Sitten se. Miten me saatais tohon mun levyyn semmoseen teemaan se upotettua? Se on aika yhteiskunnallinen. On vai? On. Mutta en mä kuitenkaan. Siinä vähän otetaan ilmastoon kantaa. Ja... Mutta jos tää on se henkilökohtainen kulma siinä sitten, missä se missä sanois sitten, että niinku laulukirjoittaja menee täällä liian pitkälle, että se koettaa nyt ratkaista koko yhteiskunnan ja koko ilmastoa ja peilaa omaa pientä persettä koko isoa maailmaa ja sitten syntyy tämä liian pitkä tarina. Se voisi olla viimeinen biisi. Tai sitten tähän joku toinen, joka sopii teemaan, mutta tämä on ainakin harski, katsotaan, että tässä on hyvä viba. Tämä on kova. Ja periaatteessa tässä sopisi ihan hyvin se soundi maailmaan, mitä me ollaan tehty Ismokassa. Vaikka tämä on tosi erilainen, mutta tietyllä tavalla semmoinen tunnelma. Siis tämä saa vielä, niin kuin jotenkin, mä kelasin just, että se voisi tehdä sellaisen intron ehkä, että toi niinku...
toi melodia luuppaa aika vähän hitaammalta tempolle, se lähtee nopeutuu niinku tähän asti ja sit se lähtee. Isolle melodialle pitää tehdä mestaa aina. Kyllä. Säästellä sitä ja sit antaa sen tulla kauniisti kokonaan isosti ja tehdä odottava hetki etukäteen. Mut jos se olisi niin Tall Tales, niinku tarinat, jotka muuttuu hujopeiksi, niin sitten hyvä lähtökohta on siihen, että siihen saa jokainen, kai me saadaan se tunnereaktio ja kuulija saa tunnereaktio, jos sanoo itsestään se eka. Että välillä mun tarinat lähtee överiksi. Välillä mun niinku tää vittu rappipäisyys menee ihan lähtee käsistä. Sitten sanoo eka silleen, että välillä mä liioittelen aaveet on pitkälle tehdä. Se eti sanoi alkuun, että mä liioittelen vittu, tiiotsä. Niin, tavallaan itestä. Joo, keksii sitä, totta. Mitä toivoo. Totta. Vaikka tää ei oo lähelläkään. Välillä mä liioittelen, keksi jotain paskaa, mitä ei oikeesti oo ollut tässä huoneessa ollenkaan. Tuossa hyvä stemma, alaste. Sä voit keksiä sen. Välillä mä liioittelen. Ja jos se viimeinen linja pitää olla Tall Tales. Et niinku, jos se oli, että niinku nää tarinat yhden viikonlopun, mun tarinat yhden yön aikana muuttuu, kasvaa aivan liian pitkäksi, mä en enää huijaa päivää. Näin on mun saanut saattaa mennä yhden yön aikana, kasvaa huijopeiksi. On hauska sanoa. Huijopeiksi. Joo, tossa on, joo. Hauska idea. Mutta tossa on hyvä kertsi-idea. Se on jo nyt tällässä vaiheessa. Välillä mä tän liioittelen, tän yön aika saattaa tippi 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 tinku, ei jos mestol meitse. Ja välillä mä jo liioittelen, tippi tippi tinnä sadut alkaa kasva yhden yön aika huijopeiksi. Kasva huijopeiksi. Niin kuin ei olisi tästä maailmasta kotoisin meitse. Välimmäinen liioittelen, eventisten tarinat, ne kasvaa yhdessä yössä huijopeiksi. Multa taas kumius around, multa taas kumius around. Välimättä liioittelen, mennä liian tosissaan, ja kaila ennä koko maailman vastaavaan meitse. Välimättä paljon et mun tarinat, kasvaa yhdessä yössä ihan vitu huijopeiksi. Ja toi oli hyvä, koko maailma vastaa meitsi. Niin, et sit siihen tulis vielä tuplariimi, jos ujo meitsi. Ujon meitsi. Välillä mä tän liioittelen, peilailen vaan koko maailma, niin kuin voisin näyttää tätä liian ujo meitse. Välillä mä tän liioittelen, pistän nämä tarinat, kasvaa yhdessä yössä ihan huijopeiksi. Välillä mä tän liioittelen, peilailen mun persettä, koko maailma vasta, vaikka oikeesti ujo meitse. Välillä mä tän... Välimättä liioittelen, peilailen mun persettä, koko muuta maailmaa vastaajan, vaan elä runos meitse. Välimättä liioittelen, pistän nämä runot, kasvaa yhdessä yössä pienestä tarinasta huijopeiksi. Välimä nyt liioittelen, että kuitenkin... Hei, otetaan demolle nyt. Välimättä liioittelen, elän omis kuvitelmis pilvilinnos.
Väljymättä liioittelen, elän omis kuvitelmis, pilvilinnoissa tekevän runoja meitse. Äänimättä liioittelen, yhdessä syössä kasvatellen, näistä pikkurunoista aivan isoiks huijopeiksi. Väljymättä liioittelen, elän omis kuvitelmis, pilvilinnoissa haavemaailmoissa runoissa meitse. Väljymättä liioittelen, kasvatellen verseist yhdessä syössä ihmisfingistävit, kasvaa huijopeiksi. Peksaa, välimättä liioittelen, elän omis kuvitelmis, haavemaamoissa, pilvilinnois meitsi, kasvatellen runojaani, pikkusista värsyst yhdessä syössä ja himmeeks, himmeeks, huijopeeksi. Välimättä liioittelen, elän omis kuvitelmis, pilvilinnoissa runojen sisällä meitsi, välimättä liioittelen, runoja vaan kasvatellen, pikkusista värsyst yhdessä yössä huijopeiksi. Tuohan voisi toistaa vähän siinä alkuun niin mantrana tuota, ja se lähti low pass. Yeah, mutta se kuitenkin pitää sanoa kerran täsmällisesti ne sanat, että se on kerran ytys. Tuossa viimeisessä oli mun mielestä ihan ok. Mä en tiedä, onko siinä liikaa sitä pilvillinnä paskaa siinä ekassa puolessa, mutta se ihan viimeinen. Pistä jotenkin kompura siihen ja vähän reverbiä. Pikkusista värsystyhdessä työssä ja hakimuneeksi. Temmeek huipeeksi. Joo, siinä oli ne sanat oli niinku hyvät siinä viikossa. Toi. Välymättä liioittelen, runoja vaan kasvattelen. Pikkusista värsystyhdessä työssä huijopeeksi. Tohon vaan tota stemma messi. Välimättä liioittelen, elän omis kuvitelmis, pilvilinnoissa runojen sisällä meitsi. Välimättä liioittelen, elän omis kuvitelmis, pilvilinnoissa runojen sisällä meitsi. Välimättä liioittelen, runoja vaan kasvattelen, pikkusista pääsyt yhdessä yössä huijopeiksi. Välimättä liioittelen, elän omis kuvitelmis, pilvilinnoissa runojen sisällä meitsi. Välimättä liioittelen, runoja vaan kasvattelen. Meinaa karkaa. Meinaa karkaa käsistä juttu. Rap rimmailee liikaa tolleen, niin sit pitää mennä takas siihen aiheeseen. Se on se oikea ydin. Joo, älä unohda tohon. Otetaanko sinne? Jäitä hattuu. Kysyn kotsi vielä vähän jäitä mahtuu. Multa tasku. Aurin nousu, jos mä ruustailen lasku. Hei, mä luulin, et mun värsö loppuu. Mun piti vielä taustalla jatkuu. No sitten me avataan suut, annetaan hongan kuljostele ulos suust. Ei vittu. Hongan kolistelijoin. Vittu mikä sana. No sitten me avataan suut. Hongan kolistelijat ulos suusta astuu. Annetaan. Eikö mä pääsin siihen satuja. Mä kirjoitan vielä nopea tuohon. Satu, annetaan satuja. Mikä on pitkällä joku SL-alkava nimi pitkällä? SL-alkava. Niin niinku Tall Tales, niin mikä sadut? Niinku pitkät sadut. Sentti, 200 senttiset sadut. Suuri sivuset. Suurten satuja. Otetaan suuret on. Suuret pois. Kiitos Jesse. Thank God. Hey. Yeah. Show. Hei, jäitä hattuu. Kysy gotsa vielä vähän jäitä mahtuu. Multa taskuu. Auringon nousuista rustaille laskuu. Mä luulin, et mun värssy on loppu. Mun piti vielä taustalla jatkuu. Sitten me avataan suut, annetaan suurten satujen on suusta astuu. Moi! Mitä tytät hyvää? No suuri satu tuli pieneen kylään. Huu! Lähtee vähän kulettua. Mistä kanavaa? Samalle kanavalle.
Tota, Teemu Fiili, semmonen toimittaja, soitti mulle. Sitten toimittaja Teemu Fiili laittoi mulle sähköpostia maanantai-aamuna. Just kun niinku ei pelkästään ääni ollut näin niinku kadonnut, vaan koko mies oli niinku kateissa. Niin tota, laittoi viestiä, että sori Masa, että jäbä on niinku kahdessa eri kirjassa tai jossain kirjoituksessa sanonut, että minä oon antanut yhden tähden punainen tiililevylle Nöjeskuiden lehdessä. Ja mä oon sanonut niinku Teemu Fiilin nimeltä. Niin sillä fuck that, se ei todellakaan ollut Teemu Fiilin. Teemu Fiilin ei ole edes kirjoittanut ikinä arvostelua siitä levystä. Tai ikinä Nöjäskuiden ollut edes olemassa vuonna 2001. Elikkä mä vaan liioittelen. Mä keksin Tall Tales. Päästä ne mielikuvitekseksi. Niin ehkä joku on sanonut, että Teemu Fiili dissasi sitä. Ja sit mä oon viikolla kun melkein herännyt, vaan se, niin siellä yhdessä tuli yksi tähti, se oli Teemu Fiili, se dissasi sitä, Teemu Fiili dissasi, antoi nöjäs. Niin vittu, se on joku toinen lehti, joku toinen tyyppi. Jos sä voit kertoa, se on ihan ok, että sä oot dissannut, mun mielestä siinä oli hyvin, mä muistan, mä luin, siinä oli ihan hyviä pointteja. Kuka ikinä sitä dissasi, voisitko nostaa käden interaktiivisesti ylös ja laittaa sähköpostia Masa johonkin Facebookiin, niin tota, ja Teemu Fiili, niin mä oon siellä niinku yhden bissen, eikö kaksi bissen ja yhden pizzan velkaa, siellä todella tyhmästi puhuttu, niinku liioteltu ja niinku väritetty elämää, vaikka niinku ei ollut mitään satua edes, mitä olisi pitänyt värittää. Just näin. Niin tää pitää laittaa tähän. Pitäisikö se sanoa, että vaikka Teemu ei ollut kirjoittanut tiilestä riimin riimiin, vaikka Teemu ei ollut antanut tiilestä fiidiin? Ja nyt tulee tää mun sometuntemattomuus. Fiidi, eikö se ole aika... Is there quality? Joo, se on ihan legit. Legit, legit mean. Mä paan ton seuraavalle riville, että on legit. Vaikka Teemu ei ollut antanut Tiilestä mitään fiidiin. Rakennusläppäkysymys, onko tota byggaamisessa, kun tiiliä ladotaan päällekkäin, niin onko se koolaamista myös? Ei ole. Ei, se koolaaminen on vaikka, okei. Tota, mikäs tiiliä sitten, onko siinä, niinku, niitä muurataan? Muurataan. Ja laastataan. Laastataan. Voiko sanoa laastataan? Saunamies sanoo laastataan. Aika dirty sana. Mä melkein voisin sanoa näin nykyään rowdy sana. Laastataan. Korjatkaa, jos on väärä. Eikö se ole laastaamista? Muuraminen se ehkä oikeempi. Laastia tiilit siihen. Mä tiedän vaan saunomisesta. Laastotaan. Kyllä se muuraminen on lähempänä. Laastotaan. Valitaan laastotaan ihan saunomieltä. Ei kyllä, mennään takas muurattu. Kerran oli mulla niin maassa fiilis. Yhden täden saanut arvostelussa vaan punainen tiili. Huusin maamalle, fuck Teemu Fiili. Vaikka Teemu ei ollut punaisesta tiilestä antanut backiin mitään fiidiä. Kato, joskus ihmisen sisällä on päässä sellainen kriisi. Silloin ihmisen pää alkaa värittelee omassa päässä riimi. Ja silloin joku vittu todellisuus tulee sanottu diis. Vaan menee. Jatka niellä saman. Joo. Vähän samaa koita keksii sitä flow. Se on varmaan semmonen tota, itselleen se raivarit ottava flow tällä kerralla. Koitetaan suosta. Moi! Mä muistan ennen kerran oli maassa fiilis.
oli yhden tähden saanut arvostelun sama punainen fiili. Mä huusin maailmalle takas, et fuck, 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 Teemu Feeling. Vaikka Teemu Feeling ei ollut antanut punaisesta tiilestä backiin mitiin fiidiin. Kato, joskus ihmisen sisällä on sellainen vittu palava kriisi, et itsensä rauhoitteellaksi alkaa keksiä vähän väriä riimiin. Ja silloin todellisuus sanoutuu irti kokonaan tästä diilistä. Me muutetaan takas uniin linnoihin, jotka on muurattu niillä pinkeillä tiilillä. Yes sir. Otetaan ne kaksi viimeistä riviä, jos pystyy. Kyllä. Mennään mistäs? Tää väliin siis Jesse, Ghostface on paras. Se, sillä on versu, missä räppää siitä, että se syö muroja, ja se räppää sen versu sillä, että sillä on muroja suussa. That's a dope shit. Kadiili, hei, mä tamuuni linnaa, mä tarviin vaan pari pinkkiä tiili. Tarviin vaan pari pinkkiä tiili. Ja se mimitään nyt. Hei, joo, mä siihen voi keksi vielä lisää, jos tarvii pituutta siihen versulle sitten. Pistäpä soimaan. Joo, jälkeen. Heillä nomissa kuvitelmis pilvilinnoissa ruoje sisällä meissä. Välillä väliottele runoja vaan kasvattele. Pikkusista pärsyst yhdessä hujo peiksi. Pikkusista pärsyst yhdessä hujo peiksi. Hei, jäitä hattuu. Jos mutsa vie vähän jäitä mahtuu. Multa taskuu. Auringon nousuista rustaille laskuu. Mä luulin, et mun värssy on loppu. Mun pitiällä taustalla jatkuu. Sitten me avataan suut, annetaan suurten satuja, mun suusta astuu. Moi! Muista ennen oli kerran maassa fiilis. Oi! Oli yhden tähden saanut arvostelussa punainen tiili. Huusin maailmalle, et fuck, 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 fuck. Damn feeling! Damn feeling ei oikein käytä punaista tiilestä. Backiin mittiin fiiniin. Kato, joskus ihmisen sisällä on sellainen oikea palava kriisi. Et itsensä rauhoitteellaks alkaa keksiin vähän väriä riimi. Ja todellisuus ei kuulu silloin mukaan diiliin. Hei! Mä tamuuni linnaan, mä tarviin vaan pari pinkkiin tiiliin. Ja habanero siihen päälle. Tarviin vaan pari pinkkiin tiiliin. Joo, toi jatkuu hyvin. Kyllä. Tässä on niinku toi neljä baaria periaatteessa. Joo, okei. Okay. Mä laitan vielä sen neljä baaria. Dave Lindholm kuulemma rustaili niinku kokonaan sit taas tykejä Stidiaskien päätyihin. Mm. Vittu. Eka kertaa, kun mä en oo näihin rustailu paljon, mut kerran mä vein eka kertaa näitä aktiivihiilisuodattimia Porvooseen, niin sitten mun porvoolaiset kaverit kirjoitti tähän näin, että jos tunaat, niin munaat. Tähän tuli. Tunari on munari. Ne olis kans hyvät laulusanat, mitkä vois periaatteessa käyttää tähän. Älä suodeta mitään. Saatko sä sit selvää edes? Siinä on neljä riviä. Se lähtee tosta noin niinku tälleen. Hei, ja pakko myöntää kaikkeille. Sori, ja näin. Katselle. On pakko myöntää katsellessa kaikkea kauneutta. Ei miussa tarvii norsulu, tornis norsu sarviluu jauhettaa. Puol vuotta olla oltu täällä kylmässä. En mä tarvi paljon mitään muut kuin ystävät, et meillä on väliä. Niin se tulee lähtee. Tarvii vaan pari pinkkiä tiiliä, hei. Katsellessa kaikkea tätä kauneutta. Ei norsun luu torni tarvii norsun sarvi jauhetta. Kun puoli vuotta olla puskettu eteenpäin kylmässä. Kai putsit pysyy maassa, jos vierellä on ystävät, hei. Vittu kova. Äijä, mitä tuos? Hei, rapee seksiä. Tää muuni linna, mä tarvii vaan pari pinkkiä tiiliä, hei. Katsellessa kaikkeen tätä kauneutta. Autokoneella kuorttaa. Joo, saa laittaa Memphis meidän autosta ja kaikkea. Ja sit ois siisten kanssa, jos sulla tulee Stemala-alu oikeesti tekee iso hyvä. Joo, tekee herkä jos sulla. Matala, se on korkeaa. Välimättä liioittelet, elän omis kuvitelmis. Pilvilinnoissa, kuojen sisällä meitse. Välimättä liioittelet.
ajattelen, runoja mä kasvattelen. Pikkusista pärsyt yhdessä yössä hujopeiksi. Välin mä tän liioittelen. Toi voi jäädä tuon hujopeiksi, että ne kasvaa hujopeiksi. Voi olla chatti jäädä. Runojen sisällä meitsi. Välin mä tän liioittelen, runoja mä kasvattelen. Pikkusista pärsyt yhdessä yössä hujopeiksi. Kato, joskus ihmisen sisällä on sellainen oikea palava kriisi. Se voisi olla Oprah. Jos se sopii, niin. Hey, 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 tää on mun linna, mä tarviin vaapari pinkki tiili. Katsellessa kaikkea tätä kauneutta. Ei norsun luun torni tarvi, norsun sarvi jauhetta. Kun puol vuotta olla puskettu eteenpäin kylmässä. Tai putsi pysyy maassa, jos vierellä on ystävät. Hei, välimättä liioittelet. Tsekkaa vielä tuon toisen. Hei, mä tää on muuni linna, mä tarviin vaapari. On tää ääni muutenkin niin rapeena nyt. Keskiyön radio juoda. Ei, mitä sä oot sitten tällä viikolla muina päivinä sopinut mitään? Ei, pitäisikö ottaa istunnot? Niin, kato, kun mä juoksen tähän niinku maanantai-torstai vielä, eli huomenna ja varmaan perjantai. Ei, kun perjantai me lähdetään ajoin. Millä sä menet? Lentää. Motherfucker. Me siis voidaan syödä koko vuosi jogurttia heittää ne näin, koska Jaska lentää. Samoin menee tosi hyvin ja saat salmonella. Ja tota, jos ei ensi viikollakin, niin tota, nää maanantai torstai 9-14 olisi bonus. Kyllä. Mulla on nyt aikaa, että jalkauttaa aikaisemmista. Hei. Todellakin. No niin. Hyvin biitti. No, että lisääkin maili, jos tulee, niin mahti meininki. Jesse, hei, me ollaan takaisin auringonvalussa. Nyt te saattaa, niin kuin tää saattaa palaa, pitää juoda vettä, laittaa aurinkorasvaa. Suomi, helvetin kaunis ilma. Minna Kantin päivä, tasa-arvon päivä. Mennään käymään tuota Rolling Recordsissa ja sitten Karnamaija keikka myyjä. Pilvet liikkuu taas, purje laivoin nopeasti vuorten yli. Suuret silmät polvillaan, vyöryvät haaveet, kulotaan ne nuoruus, nukataan. Kuulosti tarina, kun Paleface meni Andy McCoylua kahville, tai kylään. Niin sitten Angelica tulee näin Palefacelle, että otatko kahvia ja teetä? Se on kahvia, kiitos. Angelica tulee kahden Finrexenin kanssa, että ei ollut kuin teetä. Tako maan tarpeeksi, tippu mielikuvitus, tajutomman kanvesi. Mä huidoin taivaita, et kiitos ja alennukseni, jos vaan yhtään tätä, saako yhtään käspää, onko kilillä se epäraita? Elikkä, mimmoisella? Jos niinku tyyliin kaikkien tukkuhinta on 7. Joo. Tossa on 8. Niin. Ollaan just Rollingista lähdössä sinä. Me jatketaan matkaa. Yes. Pisees. Okei. Okay. Kaikkea hyvä. Samoin. Moi moi. Kiitos. Anteeksi nyt kasvoi aikuiseks, mut aio säästä haaveeni. On vatta selämä, nälkä se on hällä, välä vaikka tuli silloin tällä. Jotkut unohtaa ystävänsä, todistele heille vaan menestyvänsä. Toista osaa sanoa jopa omalle äidille hinnan. Mä mietin mikä painaa, kuoli vuotel päällä rinnan. Pitäis olla ei, ihan koko se. Joo. Tässä Samuli. Moi, Jesse. Samuli. Jesse. Moi, Jesse. Moi. Tälleen näitä keikkaliksoja hoidetaan. Nää. No, S-Marketin pussi. Joo. Se sinne niinku nyt on kallistumassa siihen, että se lauantai on. Voi vittu. On. Kun mä ajattelin, että me tossa Flow-festivaaleilla ollaan. Ei käy. Siis mehän me ajetaan Rovaniemeä kohti. No mut mie laitan teille edelliseksi päiväksi Tampereen siihen matkalle, että se okay. Lahteeseen. Sit pitää, sun pitää hoitaa meille taas se Hesarin koodi digitilaukseen, niin voi katsoa sitä pyhimyksiä ja Vestan keikan Hesarista. Ja viimeksi näytti Flowta nimittäin keikkoa Hesarin tilaajille. Ai ai ai. Se oli aika kiva juttu. Oli kiva katsoa. No siis olisi kiva, jos ei itse pääse mestoille. Niin. Niin. Ja nythän oli toi Evius, Gride ja Henrik. Se oli kiva. Se oli... No mutta haluut siihen semmosen... Haluatko se, että laitetaan Anna Mäkelä, että tekee jostain sun keikasta kanssa? En mä minua halua.
Flying Lotus just katsoo Simerokin takahuoneessa näivit Flying Lotusta. Joo. Flow festivaaleja tärisemässä. Joo. Mut hei, me päästetään sut hommiin, me lähdetään Malmille käymään vielä. Okei, hyvää Malmia. Kyllä, keep it funky. Moro. Moi. Oli hyvä keikka perjantai. Mä olin ihan varma, että olet vetänyt muutama barre liikaa ja tää tateesta, mutta sehän siis, kyllä se lähti siitä vielä. Näkyy. Muutama barre Trailin järjestämä Devin the Dudin keikkasta viralliset jatkot. Joko toi, tai sitten se on tuolla toisella puolella, tänne kallion alla, missä me seistään nyt. Siellä Devin the Dude hengaili muijansakaan vaan tää, hey, how you doing? Parhaat bilet. What they do? Mm. Tuo tulee Antti. Mahtuu se siihen sun vieressä? Mahtuu. Hyvä. Moi. Moi. Moro. Oho. Varokaa kenkäbokseen. Yes. Joo, joo. Tässä on Jesse ja... Moi, moi Antti, moi. Moro, moi, Jesse, moro. Moi, Samuli. Moi, moi. Moi. Niin on. Jaska 13 ja Ismon kanssa oltiin tossa noin ja siinä on ihan törkeä hyvin semmosia tota... vähän niinku... hausehtavia biittejä. Mm. Mulla tuli ei vähän mitään mieleen loungea tai semmoista. Niin. Chilli. Siis ei sipuli Jaskan go kanssa. Go a chilli lounge. Onko toinen dude? Joo, Jaska Kolp, Oulun Jaska, Tamusen okay. Ja noiden Stepan niin ja niiden friendi se, jonka salettiin tiedät, kun näet tulkoon. Niin just, okei. Okay, se on okay. Meidän lämpärinäkin nyt, kun me ollaan perjantaina 4.5. Niin siellä on Tamone, Olli P.A. ja Jaska 13 lämpäämässä. Okei. Okay. Niin joo. Mitäs teikäläinen? Mä oon yrittänyt stäkätä uusia lauluja, kun on illalla soittanut. Oho, missä? Siltanen. Siellä okay. Lil Caspa ja sit siellä on tota... Lil Caspa keikalla? Kyllä, bändin kanssa. Oho. Sit siellä on tota semmonen kuin Kuuhullu, mikä on kuulemma joku semmonen nuori Dave tapa. Mies ja kitara tyyppinen ratkaisu. Kuuhullu? Joo, sit on hehkutettu joo. Ja Elmo, Heiniksen Elmo hehkutti mulle sitä, että se oli ostanut siltä kasettia. Itse en ole vielä kuullut. Toi Pikku Kasperi kanssa hehkutti sitä. Tulkaa sinne. Ottaa vähän dokumentaatio. Nyt mennään vaan suoraan ja sitten tota, kohta tämän ostarin jälkeen käydään silloin. Mennäänkö me siis eka tonne treenikselle vai? Joo, käydään treenikselle. Joo. Täällä joo. Tässä poltetaan tubangit ja sitten tota, otetaan noin sun johdot ja sun levyt messi. Niin just. Tervetuloa Malmin pommi suojaa. Kiitos. Ice hard, ice hard. Kiitos. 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 Okei, morjesta. Tässä on Kasperi. Moi Jesse, moro. Kasperi, moi. Ja täällä on Pekka. Moi. Jesse, terve. Moi Pekka. Morjesta. Moi. Saanko tulla istumaan? Meikä duunataan musavideo. Okei. Okay. Tuleks hyvä? No, periaatteessa. Aivan. Periaatteessa. No meikät ollaan tehty niinku logoja ja kaiken näköistä. Näytä vähän matkaa. Aika... Me ollaan koskaan tehty kuin yksi musavideo. Niin vähän treen. Me ollaan me käytetty tähän varmaan 30 tuntia. No niin, nyt pistetään poriin levy ja pake. Jesse. 11 kertaa uni näkee unta meistä ja sitten vielä tätä C-kasettia mukaan. Porissakin kauppaa käy saattaa. Tämä on meidän paras julkaisemme levyyhtiön Forever Bars. Yllinkiä vielä siinä. Sitä kannattaa jotenkin niinku pätkiä sen, mitä kumpikin tekee vai? Mitä? Sitä jakanut jotenkin osia, mitä kumpikin tekee. Joo, varmo niinku leikkaa video ja metsit ottaa materiaalia. Okei, okei. Tällä hetkellä. Arvostaa. Käsityöläisyys. Joo, kyllä todellakin. Sit saa niinku tunnearvon kohille, että tekee itse kaiken. Meillä on se, kun se on, meidän projektin nimi on Unisex. Ja sit siitä niinku anagrammi on Xenius. Niin tota, meillä on sellainen vitun nero hehkutus. Mun lupataan kahdestaan, että sit vittu me ollaan nerokka, että tää duudataan ite kaikki, koska muut ei hiffaa. Mä nyt saatu vähän happea, täällä oli vähän vitusti sälää vielä vähän aikaa sitten. Eikö toi jotain joku vanha? On, no tuolta tota nyky. Toi Majari, niin
saanut Team Placesta niinku tämmösen laatikollisen niinku ylimääräisiä sortseja, kun on tehnyt Topon sortset, niin on jäänyt just kolmet semmoset. Sitten mä olin, voi jumala, otin bändillä, mutta yhdet liian vähän, kaikille eri väissä. Oli yhdet hifkisortset, ja punaiset, missä oli sinisiä tähtiä tässä. Moi pistää jäbää. Hetkinen, minäköhän ne mun sortset jäi. Ois pitänyt muuten meidän ottaa nämä kaikki pokalit täältä ja mennä silloin katitavara avaajaisiin pyhin viereen henkilöä, sitten oman standi siihen. Ihan vittusti jotain koripallopokalia. Silloin kun pyhi oli kuuden Emman kanssa, meni itse siihen viereen. Ja onko se 30 vittu koris, nuorten korispokalia? Joku hymypoika patsas. Ysi tyttöjen koripallohopeaa. Iso pappa mulle, et oo ihan oke, vaikka tossa kestä ymmärrää. Ongelmissa täällä me tutulla tapa elämä. Jos juostaa kuulla perässä, jos juostaa kuulla perässä, juostaa kuulla perässä, hei. Iso pappa sano mulle, et oo ihan oke, vaikka tossa kestä ymmärrää. Kaikki ongelmissa täällä me tutulla tapa elämä. Jos juokset kuulla perässä, ei, ansaitsee vielä enemmän. Jes, kohta pitää lähteä hakemaan muksua päiväkodista. Päivä alkaa olla pulkassa. Vielä käydään postissa viemään Porin levykaupan pakettiin. Ja pahoitellaan sitä, että ette päässyt näkemään kauneinta Helsinkiä, harmaata kalliota ja Malmia, joka yleensä näyttää kuun pimeältä puolelta, kun astumme kohta pommisuojasta ihmisten ilmoille. Olkaa ihmeellisiksi, eläkää hyvin.